yksi varajäseniä tulossa. Kiitos kun pääsitte tulemaan, koska nyt me ollaan, jos mä oon ottanut oikein, niin taas päätösvaltaisia. Mutta suoritetaan nimenhuuto. Ja som sagt igår, det var nu två tredjedelar av Sveriges slutförda och då börjar det helt genomföra namnutprov. Dahlin. Ja. Dahlqvist. Här. Ekström. Ja. Von Essen. Ja. Forsblom. Ja. Holm. Nej. Ja, Kaisla Heikki. Anteeksi puheenjohtaja, nyt tämä tilanne muuttuu näin, niin nyt ei ole ihan varma, että kenen. Ne ei ole henkilökohtaisia. Ei ole valtuuttain. Eli kokoomuksen varavaltuutettu Kaisla Heikki. Marko oli. Liinala on paikalla. Karel. Ja. Keränen. Paikalla. Varapaikalla. Eli nimi. Niskanen. Niskanen paikalla, Niskanen Plats. Kokkonen. Kyllä. Laakkonen. Havukainen. Havukainen paikalla, Havukainen Plats. Laaksonen. Ja. Nordström. Ja. Oinonen. Paasikivi. Paikalla. Parviainen. Paikalla. Penttinen. Pesonen. Paikalla. Rappala Toivonen. Raivio. Paikalla. Remberg. Ja. Savinainen. Svanfeld. Ja. Tuomi. Varpio. Westermark. Paikalla! Meillä Lenkkinen paikalla. Plats. Vierinen. Eli 20 saapuvilla, julkinen äärlaidanto, ollaan päätösvaltaisia tietoisuustoina. Ja me ollaan vielä pykälässä, mitä numero joo, ilman muuta hyvä huomautus. Samalla valitaan uusi pöytäkirjan tarkastaja, koska Oinonen lähti, Ekström on paikalla, eli Oinosen tilalle ehdotaan vaikka sitten Kristian Varja. Sopiiko näin? Alltså då istället att det är Oinonen så väljer vi Kristian Vartiainen. Ja niin kuin mä sanoin, niin me ollaan pykälässä. Pykälässä 30. Luen otsikon vielä, kun tässä on vähän vaihtunut. Lausunto valtiovarainministeriölle kunnanhallinnon rakenne- ja työryhmän selvityksestä. Alltså då vi fortsätter med paragraf 30. 30. Utlåtande till finansministeriet om utredning av arbetsgruppen för kommunalförvaltningens struktur. Keskustelu on päättynyt, diskussionen ja avslutad ja keskustelun aikana niin jäsen Paasikivi ehdotti seuraavaa. Eli että jäsen hallituksessa Svanfeldtin esittämä lausunto on ehdotuksena, mutta siihen lisätään sitten kohta 2. Ja kohta 2 kuuluu näin. Jotta Siuntion kunta voisi olla mukana kuntauudistuksessa prosessina, Siuntion kunnanvaltuusto päättää omalta osaltaan vetää takaisin Lohjan kaupungin Siuntion kunnan
Urjalan kunnan yhdistämisestä vuoden 2013 alusta koskevan hakemuksen kuntajaon muuttamiseksi valtiovarainministeriössä. Tämä on På svenska ungefär så här, alltså Paasikivi föreslår att kommunfullmäktige beslutar att ge utlåtande till finansministeriet enligt Svanfeldts förslag i kommunstyrelsen med följande punkt 2. För att Sjunde kommun kan vara med i kommunreformen beslutar kommunfullmäktige att dra bort från finansministeriet Sjunde kommuns, Numpusla kommuns och Luju stads förslag om att ändra kommunindelningen gällande Sjunde kommuns, Numpusla kommuns och Luju stads fusion från och med 2013. Eli näin, ja keskustelun aikana niin jäsen Kokkonen kannatti Paasikiven ehdotusta, ja kokoomus Janne Laakkonen niin oli kunnanhallituksen ehdotuksen kannalla. Eli meillä on kaksi ehdotusta, on kunnanhallituksen ehdotus ja sitten on jäsen Paasikiven ehdotus, jotta me lähdetään nyt äänestämään. Vi har två förslag för att medlen Laakkonen understödde som Framtidspartiets gruppförslag, kommunstyrelsens förslag. Eli ne, jotka ovat kunnanhallituksen ehdotuksen takana, äänestävät jaa. De som röstar enligt kommunstyrelsens förslag röstar ja. Ja ne, jotka kannattavat jäsen Paasikiven ehdotusta, äänestävät ei. De som röstar för medlen Paasikivins förslag röstar nej. Onko äänestystapa selvä? Röstningsförfarandet var. Eli kunnanhallituksen ehdotus ja, kommunstyrelsen förslag ja, ja Paasikiven ehdotus Paasikivis förslag ei. Äänestämme nimenhuudolla. Kalin. Ei. Dahlqvist. Nej. Ekström. Nej. Von Essen. Nej. Forsblom. Nej. Vardi. Nej. Linnala. Ei. Karel. Nej. Niskanen. Ja. Kokkonen. Ei. Havukainen. Ja. Laaksonen. Nej. Nordström. Nej. Paasikivi. Ei. Parviainen. Ja. Pesonen. Ei. Raivio. Ei. Rehberg. Ei. Svanfeldt. Lehtinen. Ei. Eli 17 ei ääntä ja 3 jaa. 17 ei röstä och 3 jaa röstar. Eli päätös on jäsen Paasikiven ehdotus